Joo. Se on torstaki ehtoo. 5. päivä. Joo. Tänään rupesin tekemään tällä uudella YouTube-systeemillä tekemään videoita. Tämän kuun lopussa loppuu Creator Studion käyttö lopullisesti. Kyllä, tällä tekee. Alussa oli semmoista hapuilua. Mutta kyllä, tämä on sitten ihan jees juttu. Joo. Kyllä. Ei se myräkän jälkeen niitä lumia ei juuri enää ollenkaan. Sohjona oli kadut ja lämpöasteita oli ja kaiken näköistä huuhaata muutenkin. Ja. Joo. Kyllä. Kyllä. Kyllä ne tuputtikin tätä uutta YouTube-hommaa varmaan toista vuotta. Hyvänen aika sentään. Nyt sieltä tuli tänä aamuna sitten ilmoitus, että se loppuu sitten maaliskuun lopussa. Finito. Siellä on San Brunossa Susan ja kumppanit päättäneet, että nyt se pistetään kerrasta poikki. Ei enää ole Creator Studiota sitten. Ei, ei, voi voi. Kyllä. Oikeastaan voisi lähteä maata kohta. Täytyy nyt tehdä semmoinen pätkä, kun noita tipuja on tuolla puulatvassa, mutta harvinaisen vähän niitä on. Hyvänen aika. Ne oli jossain toisessa puussa, joka ei osunut minun silmiin. Joo, olkoon paha nyt miten voi hyvänsä, mutta joo. Ei tässä tämän kummempaa. Ei ole tapahtunut mitään ihmeitä tänä päivänäkään. Joo. Muutaman kerran olen saarellut tuosta koronasta, mutta en ole tullut hakeneeksi levyä, koronalevyä pöytää, että kepithän mulla on ja sitten niitä nappuloitakin voisi löytyä, mutta sitten se pelilautas puuttuu vielä. Joo. Kyllä. Totta puhuin se, minua se iskee ensimmäisenä. Tänäänkin kun luin noita oikein videoa tehty tuonne jumalauta, niin noista käsien pesusta ja kaikista, niin ei mun hermot kestä semmoista läträämistä. Mihkään ei saisi koskea. Joten minä manipuloin itseni, että se on jo minussa. Joo, että se on semmoista. Joo, täytyy vaan noita myrkkyjä syödä vaan heti kourakaupalla, niin kyllä se siitä. Niinhän se sanoi entinen poikakin. Ja kyllä se siitä. Joo. Tämä videon pituus on 14.04. Ei, me pannaan tuommoisesta 5 minuutista poikki. Joo. Ei muuta kuin koronomi siinä.